Mutta todellakin mä oon sitä mieltä, että tähän kannattaa tähän kolminaisuusopin ja myös näihin kirkon sisällä tapahtuneisiin kiistoihin niin tutustua. Sen takia, koska tämäkin on kuitenkin niin keskeinen kiista meidän pelastuksen kannalta. Kysymys on siis siitä, että onko Jeesus Jumala niin. Samassa mielessä kuin mitä isä on. Onko Jeesus aina ollut? Koska... No niin, Santeri. Tämmönen hypoteettinen tilanne. Ollaan riparilla. Piispan tarkastus on tulossa. Oot pitämässä oppituntia kolminaisuudesta. Siellä on riparilaisia, 15 kesäsiä, jätkiä likkoja, joilla on tai ei ole tietoa kristiuskosta ja sen opista. Sun pitäisi summata tällainen kolminaisuusoppi. Niin tämmöiset tosi abstraktit teologiset termit, kun hypostaasi saattaa mennä vähän yli. Niin miten sä selittäisit riparilaisille kolminaisuuden? Ja vältä harhaoppeja, hei. Ei saa mennä harhaoppeja. No kyllä mä sanoisin, että kolminaisuus on vähän niin kuin... Vähän niin kuin vedellä on kolme eri olomuotoa, että sulla on niinku neste, ja sulla on niinku vesi, sitten niinku kiinteä, eli niinku jää, ja sitten niinku vesihöyry, eli niinku kaasu. Että se on vähän niinku tää. Ne on vaikka kuitenkin vettä, mutta niillä on kolme eri olomuotoa. No, ihan siistiä, mutta ei tää ole kuin muutama sata vuotta vanha harha pitää modalismia. Okei, vähän paha, koita uusiksi. Vähän niin kuin ylhäällä on niin kuin aurinko. Mm. Että sulla on se tähti, sit sulla on se valo ja sit sulla on se lämpö. Kaikki tulee niin kuin siitä samasta. Se on niin kuin 3-in-1. Jos sä ihan tosi haluat niin kuin jäädä areijolaisuuteen, vanhimpaa harhaoppiin suurin piirtein, niin sit mä kyllä rupean tekemään niin kuin Pyhä Nikolaus ja rupean lyömään harhaoppisi. Hei. Kyllä Jeesus on kuitenkin myös Jumala, eikä vaan Jumalasta lähtevä tämmönen juttu. Voi vitsi. Hei, koita vielä kerran. Okei, no niin. Ei harhaoppeja. Okei. Nyt lähtee. No hei, tämä on aika suosittu. Niin se on niinku kananmuna. Sulla on niinku kananmunan kuori, sulla on se valkuaine, niin sulla on se keltuaine. Se on kaikki kananmunaa, mutta sitten vaan niinku... Okei, eli sä oot sanomassa, että... Kananmunan kuori on sama asia kuin kananmuna. No mä teen sulle huomenna omelettiin ja kananmunan kuorista, niin katsotaan, että onko tämä kananmunan olemus siinä kuoressa johtaisin. Veli, tämä on partialismi. Ei vitsi. Ai. Joo, eli tervetuloa Nuotta-podin pariin. Meillä on täällä meillä on kova meno täällä studiossa. Meillä ei ole tulossa piispan tarkastusta. Onneksi tähän studioon. Joo, tässä kolminaisuusoppijutussa on vähän vielä parannettavaa ennen piispan tarkastusta. Mutta siis tervetuloa tosiaankin Nuottapodin pariin. Mä oon Olivia Niukkanen. Santeri Aho. Ja tänään siis puhutaan kolminaisuudesta ja myös siitä, että millaisia kompastuskiviä tässä matkan varrella on, niin kuin tuossa äsken huomattiin. Että sitä onkin vähän vaikeampi selittää tälle ihmisjärjelle. Joo, ja lähde ehkä niin kuin tuommoisilla analogioilla. Ihan hirveän helposti nämä termit tästä. Joo, mutta siis kolminaisuus. Jumala on yksi. Siitä saadaan Raamatusta hyvin vahvoja viitteitä. Raamatussa sanotaan ihan suoraan, että Jumala on yksi. Yksi tämmöinen kohta, missä näin sanotaan, on viidennessä Mooseksen kirjassa, luvussa 6 ja kesä 4. Tämä on myös juutalaisten tämmöinen uskontunnustus, tämä Shema Israel. Kuule Israel, Herra on meidän Jumalamme, Herra yksi. Joten siitä niin kuin ei ole kiistaa. Ei ole. Ei ole kiistaa siitä, mutta hei, mä oon nähnyt paljon näitä tämmöisiä, muun muassa aiemmin mainittu Sneeko ja monet muut. Voisi sanoa, että no hei, ketäs Jeesus oikein rukoilee siellä Getsemanessa? Tämä on tämmöinen haasteellinen kysymys vähän. Joo. Jos on vain yksi Jumala, esimerkiksi sanotaan, että Jeesus on Jumala, mutta sitten Jeesus rukoilee kuitenkin. Niin kuin, tässä on paljon tämmöisiä kysymyksiä, että ehkä tällä ihmisjärjellä voi lähteä vähän. Tämä se on, että no tietenkin toisaalta Jeesus on täysin Jumala ja täysin ihminen, että tämän Sneeko taitaa vähän sivuuttaa. Jos Jeesus on profeetta, niin se ihan toimi välttämättä tämä, mutta se, että minkä takia Jumala on myöskin kolminaisuus, on se, että me nähdään hyvin selvästi Raamatussa, että nämä persoonat, isä, poika ja pyhä henki on suhteessa keskenään. Kyllä. Ja yksi tosi yleinen on siis se, kun Johannes Kastaja kastaa Jeesuksen, niin kolminaisuus näkyy siinä
tosi, tosi vahvana. Ja se näkyy jo luomisessa. Ja ekas Mooseksen kirjassa sanotaan, että kun ihmistä luodaan, niin se on niin kuin monikossa. Mm. Jumala puhuu monikossa, että niin kuin tehdään meidän kuvaksemme. Niin, meidän kuvaksemme. Että siellä on selvästi, ei ole vain yksi. Tai on yksi, mutta Isä Jumala puhuu siinä käyttäen monikkoa. Sepä. Ja kun luomistarinaa katsotaan, se on aika kaunis kuitenkin juttu kolminaisuusopinkin kannalta. Että siinä on Jeesus, jonka kautta kaikki luodaan. Mm. Ja Isä, joka luo. Ja sitten Pyhä Henki liikkuu vetten päällä. Eli siinä tavallaan on jo nähtävillä se, että se yksi juttu, minkä Jumala teki luominen, niin siinä oli kuitenkin kaikki kolme persoonaa mukana. Että ei Jumala toimi sillä tavalla, että yksi persoona on yhdessä paikassa ja yksi toisessa. Ja sitten joku tekee jotain ja kaksi muuta ei osallistu siihen olleskaan vaan. Niin. Ei ole sillä, että Jumalan poika tulee vasta silloin evankeliumissa sinne, että alussa oli sana. Niin, sepä. Ja sana tulee lihaksi vasta myöhemmin, mutta se on ihan cool nähdä kyllä aina Raamatusta näitä. On kyllä. Muslimit myös sanoo tosi monta kertaa, että ei Jeesus väittänyt olevan se Jumala, että missä tota niin, evankeliumeissa Jeesus sanoi, että hän on Jumala. No, jos Jeesus sanoi, että ennen kuin Abraham syntyi, minä olin. tai miten tota niin, niin englanninkielinen käännösten kääntää, että before Abraham was, I am, missä on vielä se Jumalan nimi, minä olen. Mm. Niin. Sitten mennään ihan tällaista niin loogistakin järjestystä, että hei, kuka voi tuomita? Jumala tuomitsee. Mm. Sitten kuitenkin muslimit uskoo siihen, että lopun aikoina Jeesus tulee tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, niin se on vähän silleen. Okei, no Jeesus on varmaan aika spesiaali sitten. Mm. Että se ei ole ihan semmoinen looginen järjestö. Voisi kyllä joskus keskustella vähän pidempään jonkun muslimin kanssa asiasta. Eikä vaan perustaa nyt näitä ajatuksia sneakon kaltaisiin internet-muslimeihin. Mutta. Sepä. Että jos tätä on kuuntelemassa joku muslimi, niin keskustelu on erittäin tervetullutta. Saa laittaa kyllä niin viestiä, se olisi ihan mielenkiintoista. Ihan mielenkiintoista, kyllä. Eli Raamatun pohjalta me tiedetään, että Jumala on yksi. Se on ilmoituksessa hyvin selvästi. On kolme persoonaa ja ne on persoonia sen takia, koska ne on suhteessa keskenään. Jos ei ole persoona, niin ei sillä voi olla suhteita teorialla tai voimalla tai millään tällaisella ei ole suhteita kenenkään kanssa. Ja nämä kaikki on myös jumalallisia sen takia, koska ne tekee asioita, joita vaan Jumala voi. Jos Pyhä Henki on niin kuin pyhittäjänä ja pelastajana myöskin mukana, niin ei se ei voi olla muuta kuin Jumala. Jep. Ja tuota, jos Jeesus antaa syntejä anteeksi ja kuten mainitsit jo, tuomitsee. Niin. Tässä on kaksi elementtiä ja sitten on vielä Isä siellä. Se on. Kyllä. Joo. Siitä ei kyllä olekaan ollut kirkon historiassa eikä muutenkaan hirveästi kiistää, että onko Isä Jumala. Kyllä se kyllä tunnustetaan. Mutta se tunnustaa aika joo. Jopa kristinuskon ulkopuolella voidaan tunnustaa. Kyllä. Ja sitten yksi harha, mitä monesti on Jehovan todisteessa esimerkiksi, on se, että Pyhä Henki ei ole persoona, vaan tämmöinen voima, joka sitten vaikuttaa. Mutta Paavali puhuu esimerkiksi kirjeissä siitä, että loukataan Pyhää Henkeä. Joo. Mä en kyllä tiedä, että miten esimerkiksi painovoimaa voidaan loukata. Se on kyllä. Se on niin kuin, jos joku asia on vaan voima, niin ei häntä voi loukata, tai tietenkään. Niin. Niin sitten Pyhää Henkeä voi loukata, joten hän on persoona. Simple as that. Jep. Tuosta Pyhän Hengen loukkaamisesta tuli kyllä mieleen, että se kun luit sen kohan silleen pienenä tai kuulit tuon kohan, niin kuin, että niin synti, jota ei voida antaa anteeksi, on se, että loukkaa Pyhää Henkeä, niin se oli tosi pelottava. Muistan, että riparilla mulla heräsi edelleen silloin kysymyksiä, että mitä meinaa, että niinku, ei, jos mä sanon vitsiin, että Pyhä Henki on tyhmä, niin sitten ei, mä menen. Se oli nyt Santeri sitten tossa. Se oli nyt siinä. Sä sanoit sen vielä mikkiin, niin hyvä aika. Se on niinku ikuisesti internetissä, että niinku, Jumala näyttää sen mulle ja sanoi, että vähän tälleen off topic. Kyllä mä muistan, että mä olin kanssa mun veljen kanssa ihan paniikissa. Me muisteltiin, että ollaanko me oikeasti varmasti jossain kohtaa. Mutta joo, sitten selitettiin, että Pyhän Hengen pilkkaaminen on sitä, että ihminen katsoo olevansa niin omavoiman, että ei tarvi Pyhän Henkeä eikä Jumalaa mihinkään. Ja sitten oltiin kivi vierähti sydämeen. Kyllä, vielä ollaan pelastuksen piirissä. Kyllä, Kristuksen takia eikä sen takia, että ollaan osattu välttää Pyhän Hengen vitsen. Joo.
mitä sä arvioisit, että onko tämä kolminaisuusoppi hallussa keskivertomaalikoilla tai ihan opettajillakin? Mulla on vähän semmoinen veikkaus, että se ei ole. Mä veikkaan, että jos menisin kysymään, niin kuin, mehän suunniteltiin tässä ennen jakson kuvaamista, että jos me soitettaisiin vaan kaikille vähän eri tyypeille ja kysyttäisiin, että selittäkää kolminaisuus, niin kuinka moni osaisi selittää sen niin kuin alle tuntiin, niin se on aika vaikea, tai silleen, että lähtisi tuosta vaan niin kuin päästä. Et pitää myöntää, että mäkin tuossa just ennen kuin olettiin kuvaamaan, luin vielä nopeasti ja koitin saada tämmöistä peruskäsitystä kolminaisuudesta luettua. Että niin kuin, mä vähän veikkaan, että ehkä papit ymmärtää jossain määrin, että hei, en tiedä. Mutta jättää kuitenkin silleen, no Jumala tietää paremmin. Et mun mielestä se viisaus ehkä löytyy enemmän siitä, että uskon kautta avautuu tämä käsitys tästä Jumalan olemuksesta. Näinhän se on, että Jordan B. Cooperilla, josta kanssa ollaan puhuttu tässä podcastista aikaisemminkin, niin hänellä oli semmoinen esittely tästä kolminaisuusteologiasta. Ja se oli ehkä 23 tuntia se sarja, että semmoinen introduction. Oli aina se vähän silleen, aivan, yep. kyllä, että monta kertaa tätä kolminaisuutta onkin helpompi selittää sitä kautta, että mitä se ei ole kuin että mitä se on. Ja monet näistä harhoista, mitä tuossa alussa tulikin, esimerkiksi areiolaisuus. Areiolaisuus on siis vanha harhaoppi, joka kumottiin sitten Nikean kirkolliskokouksessa 325. Ja Areios siis sanoi, että okei, Jeesus on tavallaan niin kuin Jumala, mutta ei sitten kuitenkaan samassa mielessä kuin isä, vaan hän sanoi, että oli aika, kun Jeesusta ei ollut. Joo. Ja sitten tietenkin täällä oli paljon näitä oikeaoppisia kristittyjä, jotka vähän sitten kirjaimellisestikin löivät sen pois. Se on kyllä niin cool tarina. Mutta todellakin mä oon sitä mieltä, että tähän kannattaa tähän kolminaisuusopin ja myös näihin kirkon sisällä tapahtuneisiin kiistoihin niin tutustua. Sen takia, koska tämäkin on kuitenkin niin keskeinen kiista meidän pelastuksen kannalta. Kysymys on siis siitä, että onko Jeesus Jumala samassa mielessä kuin mitä isä on. Onko Jeesus aina ollut? Koska Jeesus kuoli meidän syntien puolesta, sovitti meidät, pelasti meidät. Niin jos Jumala ei tullut ihmiseksi, niin ei ihminen voi myöskään kohdata Jumalaa. Eli kyse on kuitenkin niin isosta asiasta. Kyllä. Että Jeesuksen on pakko olla 100% Jumala, että hän voi pelastaa ihminen. Ihmisen. Ja sitten 100% ihminen, että hän voi olla täydellinen ihminen. Niin kyse on vaan tästä. Niin ei ole siistiä lähteä kikkailemaan tällä. No okei, mutta mä en ymmärrä tätä juttua. Sillä tässä pelataan pelastuksella, niin ei kannata. Eikä se ehkä ignoraa näitä asioita silleen. Toisiaan. Se vaikka kuulostaa alkuun aika pelottavalta, mutta niin kuin, kyse on vähän siitä, että just uskotaanko me samaan Jumalaan sitten, kun aletaan puhumaan vaikka just niin kuin nestorialaisille. No mennään vähän myöhemmin vielä ehkä sitten niihin, mutta esimerkiksi voitaisiin, jotkut ortodoksit on sitä mieltä, että kun meillä on kolminaisuudessa semmoinen erimielisyys, että lähteekö pyhä henki vain isästä vai myös isästä ja myös pojasta. Niin jotkut ortodokset voi nähdä sen silleen, että aina me ei uskota samaan Jumalaan, että niin kuin me ei olla pelastuksen. Niin me ei ole kaikki niin kuin kristittyjä ja me ei kaikki pelastuta, koska meillä on tommoinen erimielisyys. Tämä nyt vähän riippuu taas. Joo, mä henkilökohtaisesti en ole tavannut edes internetissä ketään, joka näin näyttäisi, mutta varmasti löytyy ainakin näistä genuine orthodox-piiristä, että näin. Tuossa oli puhetta vähän tuosta Nikean kirkolliskokouksesta. Niin millaisia argumentteja tästä löytyy? Sitä on ainakin kuultu, että tämä kolminaisuus keksittiin Nikeassa. Joo. Nikean me katsottiin tässä aiemmin yksi video, mutta alkuun sanoa se, koska se on mun mielestä. Tässä on tämä sama Sneeko, mä nyt tykkään referoida Sneekoa, mutta hän väittelee tässä ton yhden toisen YouTubettien kanssa uskonnosta. Ja hän on siis muslimi tämä Sneeko. Sitten hän on silleen, että hei, aluksi selittää, että tiesikö, että Raamatusta on monta versiota. Sitten hän googlaa sen nopeasti ja alkaa luettelemaan sieltä eri käännöksiä ja sanoo, että ne on eri versioita. Sen jälkeen hän selittää, että
Nikian kirkolliskokous on otettu pois Raamatusta. Aluksi. Toinen vähän hämmentynyt, että aah, mikä. ja sitten se jatkaa just siihen, että Nikian kirkolliskokous joko niinku muutti Raamattua tai sitten keksi Raamatun niinku ihan päästään. Repi ne kaikki kirjat sinne ihan, niinku, ihan niinku porukalla. Mutta kristikunnassa oli ollut tohon mennessä jo aika yhtenäinen käsitys niinku siitä kaanonista ja et mitkä Uuden testamentin kirjat ja kirjeet on niinku valid ja mitä käytetään. Mutta sitten kun pitäisi saada niinku virallinen päätös asiasta, niin se päätettiin sitten vasta Nikian kirkolliskokouksessa. Mutta aika lailla koko kristikunta oli samaa mieltä siitä, että mitä on Raamattu ja mitä on Jumalan sana. Ja tämän Raamatun pohjalta sitten lähdettiin rakentamaan näitä tai kasaamaan näitä teologisia rakenteita, kuten muun muassa kolminaisuusoppi, jolla pyrittiin nimenomaan kumaamaan sitten areiolaisuutta ja tämmöisiä harhaoppeja. Sepä nimenomaan, että jos meillä on Raamattu, joka me uskotaan olevan täysin Jumalan sana, niin kyllä me sen perusteella voidaan myös tehdä tällaisia teologisia rakenteita, mikä esimerkiksi tämä kolminaisuusoppi on. Ja se, mitä monet Nikean kirkolliskokouksen kritisoijat, joita löytyy tietenkin muslimeista ja sitten myöskin näistä Jehovan todisteista ja mormoneista ja ehkä joistakin jopa hyvin tällaista ääriprotestanteista. Joo. Jotain näitä Oneness Pentecostals ja muut. Niin nämä on kuitenkin taisteluita, joita on tosi vakavia harhaoppeja vastaan. Ja jos väite on se, että Jeesus ei ole täysin Jumala, niin kyllä niin kuin on hyvin, hyvin selvää, että ihan vaan Raamatun perusteella niin se on niin kuin pakko kumota sellainen väite. Niinpä. Että kuitenkin alkukirkon aikana liikkui niin paljon kaiken näköistä tästä kolminaisuusopista ja siitä, että nämä on kuitenkin niin keskeisiä kysymyksiä. Kuka on Jumala ja kuka on Jeesus? Niin ei sitä kannata ihan sivuuttaa silleen, että No, Jeesus on joku tyyppi. Pastori Mike sanoi, että se on vähän silleen niin kuin että on niin kuin luoja, Jumala, joka on niin kuin vaikka esimerkiksi tällä, ja sitten on niin kuin Jeesus, poika, joka on vesi, ja sitten on pyhä henki, joka on semmoinen savu. Ja wow. Tietenkään savu ei ole persoona, että se voi. Niin, kyllä. Toi. Joo, tässä oli muuten, tuli tuosta mieleen, niin kirkossa joskus keskustelua siitä, että pitäisikö kastekaavaa muuttaa. Totta kai näin korkea kirkollisena sanoisi, että ei. Tämä on tosi vaarallista. Liturgia ei saa muuttaa. Silleen, jos Jeesus sanoi, että kastakaa Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, niin mä en kyllä lähtisi sille linjalle. Että, myös ihan välissä. Ihan vaan sen takia, että Jeesus on näin sanonut, niin please, voidaanko nyt vaan tehdä silleen. Mutta joo, oli siis keskustelua siitä, että pitäisikö tämä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen niin vaihtaa, että luojan, lunastaja ja pyhittäjän nimeen. Ja syytähän tietenkin oli se, että nämä on sukupuolittuneita termejä, nämä niin kuin isä, poika. Ei vitsi. Niin sitten se on tietenkin paha. Mutta näin. Kyllähän niin kuin vähäkatekismuksessakin ja isokatekismuksessa sanotaan, että kolminaisuus voidaan hahmottaa tietenkin jossain määrin tällä tavalla, että on luoja, isä ja poika, pelastaja tai lunastaja ja sitten on pyhä henki, joka on pyhittäjä. Ja onhan se totta, että näin Jumala tavallaan toimii meitä kohtaan, että miten me nähdään tämä asia, niin onhan se hyvin paljon näin. Mutta hyvin pitkälle, kun tätä ajatusta viedään, niin päädytään just tähän modalismiin. Eli se, että ensin niin kuin Jumala olisi ollut luoja ja sitten se yhtäkkiä muuttuu jossain kohtaa, että se olisi ollut lunastaja ja sitten jossain kohtaa se muuttuu taas, että nyt niin kuin Jumala olisi pyhä henki. Niin. Ja ei se vaan toimi sillä tavalla, kun mitä me katsottiin esimerkiksi sitä luomiskertomusta. Niin, kaikki niin, toimii. Kaikki toimii siinä yhdessä, niin ei se nyt vaan, miten niillä voi olla Jeesuksen suhde. Tai Jeesuksen kastaminen, se on kaikki siinä samaan aikaan. Että se ei niin vaan, miten ne voi olla samaan aikaan, jos ne vaan yhtäkkiä muuttuu. Niin, se ei ole niin kuin vesi, hei. Se ei ole sillä, että tänä päivänä mä päätän olla jäätä ja huomenna mä oon höyryä. Niin. Joo, ei näin, älkää tehkö tätä. Ja yksi juttu kans, mitä, mä en muista kenen kanssa mä tätä juttelin, mä kysyin kans jotain tälle, että joku tuttu se oli, jolta mä kysyin, että miten sä niinku hahmotat kolminaisuuden, ja hän sanoi sitten, että no, en mä tiedä, että ei sitä pysty oikein ymmärtämään, mikä on täysin oikea vastaus. Joo, kyllä. Ja sitten hän sanoi, että
on siinä niinku Jumala ja sitten on niinku Jeesus ja sitten on niinku Pyhä Henki. Ja no, mä vaan ajattelen, että ne toimii silleen yhdessä, että kuka ei tee omansa. Joo, onhan se silleen totta, mutta sitten tässä helposti mennään sellaiseen triteismiin. Että on niinku kolme Jumalaa periaatteessa. Mormonit sortuu tähän. Että on niinku isä ja sitten on poika ja sitten on Pyhä Henki ja sitten vaan niinku on. Kaikki niinku kolme Jumalaa ja sitten ne vaan tekee asioita yhdessä. Mm. Ei myöskään tätä. Kuitenkin kristiusko on hyvin monoteistinen uskonto. Että kyllä me uskotaan hyvin vakaasti siihen, että meillä on yksi. Jep, yksi Jumala. Ja oikeasti siis mormonitkaan ei tiedä, mihin ne uskoo. Et, siis, se on vähän sama ongelma niillä. Mä juttelin mormonin kanssa Tampereen kadulla tuossa varmaan viime syksynä tai talvena, en nyt muista. Mm. Ja sitten hän kysyi multa, että hei kun tiedätkö meistä mormoneista. Ja sitten mä sanoin, että joo, että meillä on vähän eri eskatologisia näkemyksiä että siitä, että mitä tapahtuu kuoleman jälkeen. Meillä on vähän eri mieltä Jeesuksesta ja meillä on vähän eri mieltä Jumalasta, että niin kuin, te uskotte, että on monta Jumalaa. Ja sitten se oli vähän silleen, se katsoi mua vähän hämmentyneesti, että sanoi, että monta Jumalaa. No joo, sitten mä kysyin, että joo, eikö se mene silleen jotenkin, että teillä on niin kuin kolminaisuudesta eri näkemyksiä. Voi johtua sen suomen kielen taidosta, se oli joku amerikkalainen, se puhui kyllä aika hyvin suomea. Mutta siitä propsit mormoneille. Se on kyllä oikeasti, siis niin kuin, äijä oli 18-vuotias, mua vuotta vanhempi ja on niin kuin, lähtenyt muutamaksi vuodeksi jonkin Suomeen, Tampereelle. Niin kuin, ihan tosi cool, mutta niin kuin, ja opetellut suomen kielen tosi hyvin. Mutta niin kuin, se oli vähän hukassa siinä kyllä, että en tiedä, että oliko se kielimuuri vai että eikö se ollut perehtynyt sit niin kuin, nimenomaan tuohon jumaloppiin. Joo. Mutta tämä on... Meidän kristittyjen kannattaa ainakin olla hereillä tässä, että me ei olla silleen, että joo, meillä on kolme Jumalaa, isä, poika ja Pyhä Henki. Kyllä, ja tähän on kyllä sitten filosofinenkin selitys, että miten tämä kolminaisuus toimii. Eli jos me kysytään, että mikä Jumala on, eli niin kuin, että mikä tekee Jumalasta Jumalan, niin se on yksi. Jumala on kaikki tietävä ja kaikki valtias ja myös aina ollut ja tälleen. Ja se on yhteen Jumalan ominaisuudet, niin kuin tälleen. Ja sitten jos me kysytään, että kuka Jumala on, eli niin kuin se persoona, niin sitten ne on kolme persoonaa, isä, poika ja Pyhä Henki. Niin se oikeastaan, että millä tavalla isä, poika ja Pyhä Henki on erillisiä toisistaan, on vain ja ainoastaan se, että niillä on suhde. Eli tälleen. Joo. Eli on yksi olemus, mikä tekee Jumalasta Jumalan, jonka jakaa kaikki. Ja sitten on kolme persoonaa. Sen takia esimerkiksi... Kun me sanotaan, että me saadaan niin kuin Kristuksen ruumis ja verehtoista. Me saadaan Jumala objektiivisesti. Niin. Kyllä. Kannattaa olla hereillä ehtoollisella. Se on oikeasti hienoa. Se on ehtoolliselle. Ehtoollinen on ihan mahtavaa. Ehtoollisessa on Kristuksen tosi ruumis ja tosi veri. Kyllä. Niin kuin reaalipresenssi siihen haltuun. Se ei ole symbolinen. Tämä on tämmöistä julistavaa podcast-työtä. Hei, tämä on tunnustuksellinen. Ja nyt me tunnustuksellisesti sanotaan, että jos täällä lankojen päässä on joku, joka ajattelee, että se on symbolinen, niin tervetuloa studioon. Tuossa on vapaa penkki tuossa kameran toisella puolella. Siihen voi istua ja sitten me kirjoitetaan tähän pöytään Santerin kanssa isolla, että hok est, tämä on. Ja sitten me laitetaan liina siihen päälle ja sitten me vedetään se vaan pois. Musta liina tästä. Bonsai-puut lentää. Me ollaan silleen, että tämä on oikea oppi, kyllä. Sä oot väärässä. Is means is. Is means is. Kyllä. Joo. Puhuttiin tuossa alussa noista analogioista. Mm. Kannattaako niitä käyttää kolminaisuusopista puhuttaessa? Mä sanoisin melkein, että ei. Ne ei selitä kolminaisuutta tarpeeksi hyvin ja... Se typistää semmoisen massiivisen asian johonkin analogiaan. Se on vähän, se jää vähän ohueksi. Joo. Monia hyviä yrityksiä mä oon kuullut. Mm. Että C-duurisointu on yksi, mitä mä oon kuullut käytettävän. Mm. Eli se, että siinä on se pohjasointu Jumala, se C ja sitten se. Help, mä oon käynyt monta vuotta musiikin teoriaa. Mä en muista, onko se duurissa se, mikä se on se aste. Mutta pahoittelu kaikille, jotka on käynyt sitä musiikin teoriaa, ollut siellä vähemmän hereillä kuin minä. Joo. Mutta sitten, että Jeesus on se, joka tekee sitä tavallaan iloisen, se evankeliumi. Niin kuin näin. Joo. Että se tekee siitä duurin, kun se on se toinen tavallaan
sävel siinä ja sit Pyhä Henki tekee siitä miellyttävän kuulla, kun se on se kolmas ääni. Niin, okei, okay, siisti yritys, mutta tämä on partialismi taas. Että silleen ei Isä, Poika ja Pyhä Henki ole kolmasosa Jumalasta. Mm, jep. Ja sitten toi kananmunavertaus, mikä heitit niin, tuossa, niin sekin on partialismia. Se menee vähän, joo. Tässä on muuten... Tässä on Häkämiehen Johannes käytti joskus tätä duuri-analogiaa. Silleen, että tiedosti sen olevan väärä, mutta... Joo. Muistan joskus shoutouttia Johannes Häkämiehelle sinne Kokkolaan. Sille, jos mä ikinä asuisin Jenkeissä vaikka, tai Irlannissa, en mä tiedä miten mä Irlantiin päätösin, mutta hypoteettisesti, ja sit jos mulla olisi vaikka lapsia, niin en mä kieltäisi niitä menemässä mihinkään näitä St. Patrick's Day-rientoihin ja kaikkea muuta. Ja kyllä mä varmasti antaisin niiden... ottaa ne lehdet siitä, vaikka se nyt onkin partialismia taas, että on yksi tämmöinen kolmiapila ja sitten siinä on niinku kolme lehteä, mutta kuitenkin yksi kasvi, että se on niinku analogia Jumalasta ja tälleen. Joo. Että okei, mä sanoisin silleen, että jos sä oot jo uskossa ja sä ymmärrät, että mikä menee vikaan tietyssä analogiassa, niin se nyt on niin absoluuttisen väärin käyttää jotain analogiaa, mutta sitä vaan pitää tiedostaa, että se ehkä tekee enemmän haittaa kuin oikeutta sille kolminaisuudelle. Jep. Ja sitten joku pieni lapsi, eihän se nyt tietenkään voi ymmärtää. Että siinä vaan pitää sitten on... jossain, kun täyttää 12 niin, synttäripäivänä silleen. Samalla kun kertoo, että joulupukki ei ole olemassa, arvaa niin pitää sanoa, että... Mä oon levittänyt sulle harhaoppia 12 vuotta, niin kuin tietysti sä oot ihan väärässä. Joo, sille joulupukkia ei ole olemassa ja hammaskeijua ei ole olemassa. Ja... Oikeasti kolminaisuus ei edes toimi sille, selittänyt sulle. Joo. Mutta onneksi meillä on hyvin yksityiskohtainen selitys kirkolla siitä, että miten kolminaisuusoppi toimii. Mulla on tässä auki Attanasioksen uskon tunnustus. Se on, tässä on wow, yksi sivu ja sitten tässä on toinen sivu. Wow, Attanasios on oikeasti... pistänyt aikaa ja vaivaa ja kyyneleitä Areioksen kumoamiseen tämän kanssa. Ja tämä alkaa silleen tosi kevyesti, että niin kuin rohkaistaan kristittyjä uskomaan kolminaisuuteen. Ja sanotaan ihan suoraan, että sen, joka tahtoo pelastua, on ennen kaikkea pysyttävä yhteisessä kristillisessä uskossa. Se on hyvä rajata pelastus heti tavallaan. Niin kuin, se on ihan suht tärkeä. On. Yhteinen kristillinen usko on tämä. Me palvomme yhtä Jumalaa, joka on kolminainen, ja kolminaisuutta, joka on yksi Jumala, persoonia toisiinsa sekoittamatta ja jumalallista olemusta hajottamatta. Isällä on oma persoonansa, pojalla oma ja pyhällä hengellä oma. Mutta isän ja pojan ja pyhän hengen jumaluus on yksi, yhtäläinen on heidän kunniansa ja yhtä ikuinen heidän majesteettisuutensa. Ja sen jälkeen Attanasios, jos vääntää rautalangasta, että kaikki on ollut aina olemassa ja kaikilla on yhtä suuri kunnia ja niillä on eri persoona. Ja kannattaa lukea, että on oikeasti hyvä ja kannattaa ihan myös jäädä pohtimaan, että mitä mikäkin laini tässä tarkoittaa, koska tuhtia tavaraa. On tuhtia tavaraa. Kannattaa myös ostaa tunnustuskirjat, täällä on niihin lukea ne. Kannattaa myös ostaa ne. Löytyy myös netistä, jos ei ole 80 sijoittaa tähän. Niin. Mutta myssun koira ja osta tunnustuskirja. Se voisi lukea silloin niin kuin livenä tälleen. Täällä on Nikian uskontunnustus ja sitten siellä on Athanasiksen uskontunnustus. On. Ja sitten täällä on Augsburgin uskontunnustus ja kaikkea muuta. Joo, tämä on tämmöinen mainos tähän väliin. jos haluat myydä sun kissaan samalla, niin sä voit ostaa myös kirkon aarteita. No joo. Mä mainostan nyt näitä tässä. Mutta jos haluat syventyä, niin... Jos haluat hamsteris vielä myydä, niin osta nuotta siihen päälle. Osta nuottalehti siihen päälle. Tällainen mainoskatko tähän väliin. Että jos haluat syventyä, niin kannattaa oikeasti sijoittaa rahaa siihen. Tai mennä kirjastoon. Kyllä. Mutta se on myös todella hyvä, että kirkon historiassa on ollut näitä henkilöitä. Kuten Athanasios, joka on ollut hereillä tästä, että mitä kirkko opettaa, niin keskiverto kirkkokävijä voi luottaa siihen, että mitä kirkko opettaa, niin myös pitää paikkansa. Siinä kannattaa ihan pysyä. Kyllä. Näin tämä on. Eli jos tuntuu siltä, että hei, no, ei tämä nyt tunnu oikein oikealta minun mielestäni, niin ehkä minä keksin tähän paremman jutun. Älä tee sitä. Tämä on ehkä vanhimpia asioita. Tätä on yritetty selittää aika monella muullakin tavalla ja ei ole onnistuttu. Niin yleensä jos kolminaisuudesta rupeaa keksimään jotain omaa, niin
et ole edes originaali harhaoppinen. No, todennäköisesti lankeat vaan johonkin hyvin, hyvin, hyvin vanhaan harhaoppiin. Ei ole coolia. Nimenomaan sille. Oh, vitsi. Jumala on antanut mulle ihan erilaisen niin kuin fiksuuden tason. Niin kuin, mitä vitsiä. ei, Nikea, sä olti ihan väärässä. Niin kuin ihan oikeasti. Arejoksellakin oli yhtä hyvä fiksuuden taso tämän asian suhteen. Niin kuin noi kaikki niin kuin superteologit aikoinaan ja niin kuin Jumala johdattanut näitä kirkolliskokouksen päätöksiä, mutta ei kyllä Jumala johdattaa mua nyt uudelleen. Ja niin kuin mä nyt päätän, että ei vitsi, mulla on oikea oppi. Tääpä. Nada. Jos nyt mietit, että eihän tässä ole mitään järkeä, eihän tämä mene millään tavalla jakeluun, niin hyvä, olet tullut oikeaan johtopäätökseen. Se on ihmisjärjelle hyvin vieras käsitys tämä kolminaisuus, mutta mun mielestä se on hyvä niin. Kelaa, jos Jumala olisi pienempi kuin meidän järki. No nimenomaan, jos mä pystyisin keksiä Jumalan, niin olisi kyllä niinku... Niin. Olisi kyllä vähän huono Jumala. No oikeasti. Aika kuvaava on se, että Richard Dawkins, siis erittäin, erittäin tunnettu ja kuuluisa uusateisti, joka on ollut aika kärkäs näissä ulostuloissaan ja joka nyt näin ei ole hirveän kunnioitettu näissä tieteellisissä piireissä sen takia, koska hän on hyvin kärkäs. Joo. Niin tuota, näin, mutta hän sanoi myös niin, että jos tavallaan, jos ette Jumala olisi olemassa ja että siinä olisi järkeä, niin ihmisen pitäisi pystyä ymmärtämään, mikä Jumala on. Mutta toisaalta, jos ihminen pystyisi ymmärtämään, mikä Jumala on, niin Jumala tulee tarpeettomaksi, koska silloin ihminen voisi ymmärtää Jumalaa ja silloin ihminen olisi suurempi kuin Jumala. Mm. Joten määritelmällisesti Jumalan on pakko olla jotain sellaista, mitä ihminen ei voi ymmärtää. Niin. Ja okei, jos mä keksisin nyt päästä jonkun uuden uskonnon, niin mä en kyllä laittaa siihen kolminaisuusoppia, koska aika moni olisi siinä ovella silleen, juhu kuule. Aikamoista pajun käyttö, sä koetat mulle syöttää, mutta en kyllä niin. Kyllä aiemmin mainittu Sneak on tässä samaa mieltä, että jos mä en niin kuin voi ymmärtää jotain käsitettä, niin ei se ole silloin totta. Niin kuin mun pitää ymmärtää se, niin sit mä voin uskoa siihen. Niin kuin, tää menee just niin kuin tosi harhaan. Dawkins on kyllä, jep, ei ole hirveän arvostettu tieteellisissä piireissä. Mä oon nyt nähnyt tosi paljon tommosia muita ateisteja, tämmöisiä tutkijoita, jotka on niin kuin, ollut just vähän silleen, että no en mä niin kuin Dawkins, joo, pari hyvää pointtia, mutta niin kuin, se ei suostu edes kuuntelemaan niin sitä puolustavaa. Et se jutteli jonkun toisen ateistin kanssa ja toinen ateisti yritti tuoda semmoista kristillistä näkemystä siihen, että selittää. Mä en muista, mihin se liittyy. Mutta Dawkins oli vaan silleen, se oli silleen, no joo, mutta ne on tyhmiä. Tai siis se niinku silleen typistetysti. Se on niinku ad hominem. Ihan suoraan. Niin, kyllä. Joo. Mutta kiitos Jumalalle, että hän ei mene minun jakeluuni, koska olisi pieni Jumala. Olisi kyllä. Huhhuh. No, päätetään tämän suuren Jumalan opettamaan Isä meidän rukoukseen. Päätetään tähän. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kiitos tämän jakson kuuntelusta ja katselusta. Nähdään kahden viikon päästä ja tilatkaa Nuotta-lehti. Wow. Nuotta on hyvä lehti. Näkymisiin. Näkymisiin.